Talvirakentaminen, niin sehän on, jokainen tietää, että pakkasessa se valaminen ei ole aina niin kivaa. Että me pystytään se kyllä tekemään tiettyyn pakkasrajaan asti, mutta ei se niin helppoa kuin kesällä. Et sitten kun me tehdään nyt sisätilossa lämpimässä valmiit sokkelita, tuodaan vaan tasatulle sorapedille talvella, niin se asennus on ihan sama kesällä tai talvella. Joo. Et toki pitää olla sitten lumeton ja jäätymätön pohja, että hyvin peitelty tai suojattu niin tuodaan. Mutta. Ja sitten siinä pääsee saman tien sitten tekemään routaeristykset, täytöt ja muut, että saadaan suojaa se pohja.